Tervepä terve uuden videon pariin. Mulla on tänään pieni metsä täällä takakontissa. Tässä on toistakymmentä puuta. Suurin osa on kuusia. On siinä jokunen mäntykin ja sitten onko siinä 3 vai 4 tammipuuta. Yksi on tommonen parimetrinen jopa. Ja olisi tarkoitus tänään hieman etsiä niille paikkoja täältä maalta, mihin niitä sitten ruvetaan istuttamaan. Tää video ei varsinaisesti ole mikään semmoinen näin istutat puun videon. Mä en ole mikään ammattilainen eikä mulla sinänsä ole jakaa mitään pro-tipsejä tähän istutushommaan. Mutta saatte tulla mukaan ja katsomaan, että kuinka tämä homma etenee ja millaisille paikoille mä nämä nyt sitten päädyn laittamaan. Sen verran taustaa näistä vielä ennen kuin lähdetään hommiin, että ne on siis sieltä kaupunkitontilta, missä omenapuitakin leikkelin, niin pelastettuja. Toissapäivänä ja eilen lapiolla kaivelin sieltä nurmialueen reunoilta ja etupihalla oli sitten myöskin toi pisin tammi, eli sen näytin siinä yhdellä videollakin, niin tää on nyt se tammi. Semmoisilta paikalta, missä ei olisi nämä puut mahtunut kasvamaan, eli nämä olisi jäänyt esimerkiksi niin kuin ruohonleikkurin alle sitten nämä monet näistä pienistä taimista. Ja moni ei varmaan olisi ryhtynytkään tämmöiseen hommaan sitten, mutta mä ajattelin, että pelastetaan nämä puut ja yritin ottaa siihen vähän tuommoista multapaakkua mukaan. Juuria kyllä katkeili ja erityisesti nuo tammet on tosi vaikeita siirtää. Tossa koossa, missä ne nyt oli, niin siinä kyllä joutui katkomaan esimerkiksi sen pääjuuren, mutta toivotaan parasta, jospa ne lähtis kasvamaan. Mutta joo, lähdetään etsimään vähän paikkoja ja katselemaan, että mihin näitä sitten saatas. Kottikärryistä ihan itsestään poksahti rengas tuossa viime viikonloppuna. Täytyy ottaa tästä vähän mittoja, että hommata sitten vaikka ihan kokonaan uusi. Otetaan tää ensimmäinen mänty nyt sitten tähän. Tää on vähän tämmöistä savimaata, niin en tiedä nyt sitten miten hyvin tää tässä tulee pärjäämään, mutta näiden kanssa mä en käytä näiden kuusien ja männyntaimien niin mitään lisämullataa, että laitetaan ihan suoraan vaan tänne. Vähän möyhin sitä pohjaa siitä ja sitten laitetaan se siihen. Ja nyt on sateinen keli, niin en mä näitä varmaan kastelekaan. Ainakaan näitä, mitkä tänne vähän kauemmas menee, kuten tämäkin. Nyt tänne vähän niin kuin metsän puolelle. Tässä tosiaan kaatunut muutama kuusi, niin tässä on tämmönen aukeampi kohta. Niin ajattelin, että laitetaan tänne sitten muutama uusi puu. Sinänsä vähän turhaa, kyllähän se uudistuu niin kuin ihan itsestään, että tässä sitten pikkuhiljaa alkaisi tänne kuusentaimia tulee ja täällä pieniä kuusentaimia onkin, mutta ilmeisesti on vähän se, että kun tää on niin heinittynyttä kesäisin, että ne ei hirveän herkällä sieltä lähde sitten nousemaan, jää sinne kaiken heinän alle, niin mä yritän muistaa nyt myöskin näiden kanssa sitten, että kesällä 2 kertaa, niin käy vähän siivoamassa tästä ympäriltä sitten rikkaruohoa, semmoista kaikkea horsmaa ja muuta, että nää sais valoa, että parissa vuodessa periaatteessa, jos nää lähtee juurtumaan, niin ne pitäisi kasvaa sen verran korkeutta, että ne alkaa päihittää sitten sen heinäkasvuston. Ihan sama homma tässäkin. Kaivoin tuohon tommosen pienen kuopan. Vähän käännetään ja möyhitään siihen maata. Pintaahan tää tulee. Näillä on niin pienet juuretkin. No siihen voisi vieläkin laittaa takaisin Ihan vaan, että sai vähän rikottua maata. Ja ei siinä oikeastaan sen kummempaa. Et mä käytän sit, mulla on multaa tuolla, uutta multaa, mutta mä säästän sen sitten niille tammipuille, että ne laitetaan vähän eri tavalla. Mä luotan siihen, että nää lähtee kyllä kasvaan tosta ihan noinkin. Tää taisi olla kenties jopa suurin kuusi. Tämmönen puometrinen. Tää tulee tähän tontin laitaan. Tässä nyt kun ei ole vielä tää pohjakasvillisuus lähtenyt vihertämään, niin todella surullinen näky täällä maassa näkyvillä. Elikkä edellisten asukkaiden vanha kaatis. Elikkä tää tontin laita on aikanaan ollut kaatis käytössä sitten perinteiseen suomalaiseen tapaan, niin
vaikea ymmärtää tänä päivänä, kun se on ollut kuitenkin tiedossa, että kyllä täällä vielä mennään sinne 78-luvulle. Täällä on uudempiakin roskia, niin on ollut kyllä jätejärjestelmät, että mikä logiikka siinä on ollut, että sitä on tänne haudattu ja dumpattu tänne takapihalle. Tässä on ihan monen 10 neliömetri kokoinen alue, mikä on täynnä tämmöistä kaikkea, muoviroskaa ja lääkepakkauksia ja muuta, että tässä sitten odottaa yksi työsarka, että pitää lähteä näitä kyllä sitten noukkimaan täältä. Siinä onkin sitten hommaa. No kyllä mä nyt kuitenkin sitten palasin vielä ihan tänne kunnon metsään ja toin ton yhden tammen taimen. Ja ajattelin, että laitetaan nyt piruuttaa se tänne metsään. Mä laitan nyt aika reilusti kalkkia tänne pohjalle. Juu, siinä varmaan tarpeeksi. Ja olen jo möyhinyt tässä tän maan. Täällä on ihan hyvä sinänsä toi maa. Mä en sinänsä niin ajattele, että se olisi ongelma. Mikä täällä on ongelma, niin on sitten hirvet ja kauriit ja jänikset ja kaikki tämmöiset. Eli täytyy sitten ehdottomasti verkottaa toi sitten jossain vaiheessa myöhemmin. Mut mä en tosiaan niinku suoranaisesti tee tälle nyt mitään kuoppaa. Möyhin kyllä sen pohjamaan, mutta ajattelin, että mieluummin teen sille ikään kuin tähän tämmösen kummun. Ja täällä siis on tää itse puu. Ja niin kuin ehkä näkyy, se on hyvin kitukasvunen. Tää on vanha taimi. Kasvanut siellä omenapuun varjossa. Ja minkä takia se on kitukasvunen? No sen takia, että rusakot on joka talvi nakertanut tästä latvan pois ja oksat pois. Ja tää on kuitenkin sitten sinnitellyt ja sinänsä elinvoimainen yhä. Niin mä oon kuitenkin aika toiveikas tämän suhteen. Tää nyt tietysti on sitten täällä iso houkutus kaikille elukoille, kun täällä niitä kaiken näköisiä mussuttajia on. Niin täytyy sitten tää jyrsiä suojata ja myöskin suojata sitten näiltä kauriilta ja pupuilta ja muilta. Mutta joo, varovainen olen sen suhteen, että en tätä vartta hautaa, eli se jää samaan syvyyteen, missä se oli siellä aiemmassakin paikassa. Mutta toivotaan pitkää ikää tälle tammelle, se on nyt semmonen 50 senttiä korkea. Siitä on viime talvena just latva taas katkottu rusakoiden toimesta. Niin oishan se mahtava saada tänne tämmönen oikein hieno metsätammi sitten. Mutta tammi on sen verran hidaskasvunen, että mä haluaisin itse asiassa tässä kun tämmönen aukeaa kohta, tässä on muutama koivu kameran takana ja kuusia sitten ympärillä. Mä haluaisin johonkin tohon noin istuttaa vaahteran vielä, koska vaahtera on jotenkin nopea kasvusempi ja siinä mielessä kovempi. Toki se varjostaisi sitten tätä, että siinä mielessä se olisi huono, mutta ehkä mä ottaisin se tuohon sivuun johonkin, että se ei täysin blokkaisi, kun etelä on tuolla päin. Mutta joo, vaahtera on siellä. Tai sitten se vaahtera voisi olla tietysti tuossa takanakin, mikä ettei. Mutta se kasvaisi vähän nopeammin kuin tämä tammi ja olisi semmoinen rehevä, se olisi komea tässä metsässä. No niin, nyt ollaan pyöritty täällä pitkin maita ja mantuja ja muutama kuusi ja mänty pikkunen on vielä laittamatta. Mä laitan ne varmaan tuohon metsän reunaan jonnekin, mutta kaiken kaikkiaan 4 tammentaimea oli. Mulla on nyt viimeinen tässä menossa. Tää oli siitä etupihalta se parimetrinen ja siinä oli maa niin kuivaa, että siitä irtostoi multapaakku kokonaan. Ja niin kuin näkyy, niin pääjuuri on jouduttu katkaisemaan tuolta. Mutta siinä on kuitenkin tämmöistä hienompaa pientä juurta vielä ihan mukavasti. Ja olen toiveikas tämän suhteen, mutta niin kuin näkyy, niin saa nähdä sitten miten käy. Mutta mä mietin tarkkaan tämän paikan. Mä halusin, että taas semmoisella jonkunnäköisellä paraatipaikalla kuitenkin. Niin päädyin sitten tähän, toi talo on tossa 15 metrin päässä. Ja maakellari tuossa takana, tässä lähellä ei ole muita puita. Ja en halunnut laittaa tätä tonne minnekään tontin laitaan, koska jos se nyt lähtee tuosta kasvamaan kukoistamaan, niin onhan se nyt niinku kiva, että se olisi sitten näkyvällä paikalla, niin sen takia valitsin tämän.
Tää on kuitenkin sen verran laidassa, että tässä ei ole sitä vaaraa, että tulisi jotain rakennusprojektia tai muuta, jotain odottamatonta, jotain putkijuttuja tai muita menisi lähellä, mikä sähköjuttuja tai muuta, että joutuisi kaivamaan, niin tää saa olla siinä mielessä niin kuin aika rauhassa tässä. Mä laitoin tonne tontin toiseen laitaan sitten 2 muuta tammentaimeeksi. 1 meni tonne metsään ja 2 meni sitten tonne rajalle. Ne on siellä, siinä ei ollut mitään sen kummempaa, niin en kuvannut niitä. Mutta tää vaatii hieman enemmän nyt sitten vaivaa useastakin syystä. Erityisesti siitä, että siinä ei ole multapaakkua ollenkaan. Ja se on isoin, niin se vaatii tukemista. Mutta lähdetään nyt liikkeelle siitä. Mulla ei tukikeppiä tässä nyt vielä ole, mutta kyllä me jostain semmonen keksitään. Et mulla on tässä tätä puutarhamultaa. Ja olen kaivannut tuohon nyt tommosen istutuskuopan, mikä on tommonen reilu 0,5 metriä leveä. En nyt koe, että se tarvitsisi olla sen isompi tämän kanssa. Niin laitetaan tää uusi multa tänne. Tää on nyt siinä mielessä tosi otollinen maaperä, että tää on vanhaa nurmikkoa. No tässä nyt on vähän jotain monivuotista rikkakasvia tässä reunassa, mutta käytännössä kuitenkin nurmikkopohja, niin tässä ei silleen ole mitään liiemmin mitään juuria tai mitään semmosia monivuotisia muitakaan kasveja. Mä sotken tähän vähän tätä maaperää, mitä tässä niinku oli ihan luonnostaan. Ja normaalistihan se tukikeppi tietysti suositellaan, että se laitettaisiin käytännössä ihan ensin, että ei sitten vahingossa vaurioiteta noita juuria, mutta tässä tapauksessa kun ei oikeastaan juurikaan noita juuria nyt ole, eikä juuripaakkua, niin mä uskallan kyllä laittaa ton puun tähän nyt ensin. No niin, mä sekoitin sinne sekaan ensin kalkkia ja laitoin sit tuohon vielä. Ja katsotaan nyt, että mikä nyt sit olisi hyvä kulma tai miten noin nyt oksat sitten laitetaan. Tossa se voisi olla aika hyvä. Ja ei sit sen kummempaa muuta kuin laitetaan siihen multaa ympärille. Siinä oli vähän kiviäkin, niin voidaan laittaa niitäkin tuohon päälle. Täällä on tätä maata, mitä tässä sitten oli. Tehdään tähän semmonen pieni kumpare tietyllä tapaa. Yritetään niinku sama homma, mikä oli tossa aiemminkin, että välttää sillä lailla, ettei niinku haudata puun runkoa varsinaisesti. Ja kannattaa, no tähän varmaan on joku hienokin solmu, mutta kannattaa tosiaan solmia sillä tavalla napakasti, mutta kuitenkin väljästi. Siinä mielessä siinä on kasvuvaraa ja kuitenkin sillai tilaa sitten liikkua. Ton tyyppinen vara, missä se sitten voi heilua tuulessa. Se nyt on tässä nyt tietysti vähän, kun mä laitoin vain yhden. Tää on tässä kohtaa niin pieni tää toimii, että mä en usko, että se tarvii toista. Normaalisti laittaisin toisen tukikepin vielä. Tässä voisi olla toinen naru myöskin vaikka alempana sit vielä, taikka ylempänä. Että se myöskin sitten auttaisi ihan samassakin kepissä. Mutta mä lähden varmaan tällä liikkeelle, että periaatteessa tähän voi lisätä toisen vielä myöhemmin, jos tarvii, mutta en tiedä tarviiko välttämättä. Mä kaadan pikkasen kerrallaan, että ehtii vähän toi pintamaa imeä niin ei kaikki valu sitten ihan sivusuun tosta.
imeytyy paremmin sitten märkään multaan. Kattokaas pituutta, on se yli 2 metriä, on mua pidempi. Toivotaan nyt sitten, että tää lähtisi juurtumaan. Katellaan jossain vaiheessa sitten myöhemmin kesällä, että onko tää lähtenyt avaamaan näitä lehtiä. Nuppujahan tässä on jo pieniä silmuja. Jännityksellä odotamme, että nämä eka vuosi 2 olisi sitten niin se periaatteessa se kriittinen vaihe, että jos se ensi vuonna tässä vie, sitten ensi keväänä lähtee kukkaan niin sanotusti, että puhkee lehdet, niin kyllä me sitten aika selvillä vesillä ollaan, että siinä ei hirveästi sitten. Onhan se pari vuotta tietysti altis sitten kuivuudelle esimerkiksi ja tietysti sitten useamman vuoden vielä erilaisille elukoille ja niiden tuhoille. Mutta tähänkin sitten kyllä laitan varmasti viimeistään syksyllä jyrsiä suojan ja jonkunnäköisen verkon sitten ympärille myöskin sitten jänisten ja muiden elukoiden sitten vuoksi, suojaksi. Mutta tämmönen video, hei, kiitos kattelemisesta. Näkyy seuraavan videon parissa jossain vaiheessa taas. Mä jatkan tässä vielä kasteluhommia, niin ei muuta kuin se on näkemisiin. Kiitos katteluista. Moro!